Aada-sisustus on kalustanut suomalaisia koteja, hotelleja, ravintoloita ja edustustiloja jo 26 vuoden ajan. Tuotevalikoiman lähtökohta on ajattomuus, joka kestää. Massiivipuusta ja raudasta valmistetut kalusteet ovat kestäviä, helppohoitoisia ja lämpimän kodikkaita. Aada tuo kaikki myymänsä tuotteet maahan itse suoraan tehtaista. Siksi tuotteet ovat yksilöllisiä ja erilaisia verrattuna muihin alan liikkeisiin Suomessa. Esimerkiksi kierrätystammesta valmistetut ruokapöydät, joita voi tilata myös omilla mitoilla. Tuotevalikoimasta löytyy myös peilejä, valaisimia, rautakalusteita persoonalliseen puutarhakalustamiseen, ruukkuja ja paviljonkeja sekä laaja valikoima pienempiä sisustus- ja lahjaesineitä. Aada-sisustuksella on verkkokauppa ja 1500 neliön liike Helsingin Herttoniemessä.